kakun voisimme tehdä Sandylle. Sen pitää olla jotain todella ainutlaatuista. Hänhän on ystävämme ja kämppiksemme. Eli meidänhän piti siivota koulun kellari. Odota, Linda, odota, odota. Hei, mikä tuolla on? Tästä maailmasta toiseen, yllätyksestä missä olemme? Tässä on siskoni Sandy. Hei, tarvitsitko apua? Lammen Terho. Rim, mitä oikein teet? Alas sohvalta. Vain taulua paikalleen. Ai hei Sophie! Hei, Libby, voisitko vähän auttaa? Toki, mitä pitää tehdä? Kakku on valmis ja tässä teille loitsu paluuta varten. Kiitos! Sophie, kenelläsi on asiaa? Okei, kaikki valmiina. Yllätys, hyvää syntymäpäivää, Sandy! Ulos! Sinä myös, Cream!